huomenta. Mitä tarkoitat? Haluatko toivottaa minulle hyvää huomenta vai tarkoitatko, että huomenna on hyvä, halusin niin tai en? Tai ehkä haluat sanoa, että sinulla on hyvä olo juuri tänä aamuna, vai sanotko vain, että tänä aamuna tulee olla hyvä? Kaikkia niitä yhtä aikaa, luulisin. Voiko auttaa? Sehän nähdään. Etsin jotakuta jakamaan seikkailun kanssani. Seikkailun? En usko, että kukaan Priistä länteen olisi kiinnostunut seikkailuista. Inhottavia, häiritseviä, epämukavia juttuja. Ja olet myös illalliselle. Hyvää huomenta. Että tällaistakin näkee. Belladonna Tukin poika toivottaa hyvää huomenta, aivan kun myisin nappeja ovelta ovelle. Anteeksi? Olet muuttunut, mutta ei parempaan suuntaan, Bilbo-reppuli. Anteeksi, tunneeko sinut? Tiedät kyllä nimeni, vaikka et muista, että minä kuulun sille. Olen Gandalf, ja Gandalf tarkoittaa minua. Ei, Gandalf.